Taas ollaan täällä Toijalassa ja nyt mennään katsomaan Yritari-elokuvaa. Katsomaan mikä se, minkälainen se on. Onko se hyvä vai onko se huono? Kunhan autoja nyt ei vaan tule. Ylimääräisiä autoja ei tule. Nyt mennään. Tästä on lyhyt matka. Tarvin muuta kuin tämän verran kävellä ja olen siellä teatterilla. Kyllä. Toijalalaista kampaa. Tuota menemme katsomaan. Yöritari. Yön ritari. Tämmöistä. Näin.